Yes, I'm coming to Agri. We've got an Italian friend in the chat. Mm-hmm. And he invited us to the
Danny boy, you go to Peter. But I can lift your bike for you and then run away. Yeah, you could you carry my yeah. Oh, okay. Niin mä sitä mun kautta yhtä siklaa, vaan plattaa varanta siklaa. Soita mulle.
Yeah.
Joo.
Tää on tullut pyörä, niin kuin, mitä olisi kumpi takia? Kello on lyöty 6 ja me ollaan takaisin pitkuseen.